Joku trimmaa puskiaan tuolla pihalla. Toivottavasti ei kuulu taustaääniä. Moi! Tässä videossa mä haluan puhua homonymiasta, mikä tarkoittaa sitä, että kaksi sanaa kirjoitetaan tai lausutaan samalla tavalla, mutta tarkoittaa kahta eri asiaa. Natiiville on aina helppo päätellä kontekstista, kumpaa asiaa tarkoitetaan, mutta uuden kielen opiskelijalle tämä saattaa joskus tuottaa vaikeuksia. Varmaan yleisin tällainen esimerkki suomen kielessä on kuusi, joka tarkoittaa sekä numeroa että puuta. Olette varmaan nähnyt sellaisen kuvan, jossa lauseelle 6 palaa on annettu 9 eri merkitystä. Eli 6 voisi myös olla genetiivi eli omistusmuoto sanasta kuu ja palaa voi tarkoittaa palamista, palaamista tai sanan pala partitiivia. Huomatkaa tässä ero kaksoisvokaalin ääntämisessä. Ja sanasta 6 vielä yksi juttu. Puhekielessä numerosta puhuttaessa 6 lyhennetään sanaksi kuus. 6 kalaa, 60, kello on 5:05. Mutta puusta puhuttaessa täytyy aina lausua se i. Nämä kaksi sanaa myös taivutetaan eri tavoin. Muita homonyymejä on luomi, joka voi tarkoittaa näitä iholla olevia tummia pisteitä, tai silmäluomea, eli tätä tässä. Varmaan virallisesti pitäisi aina käyttää sanaa silmäluomi, mutta puhekielessä puhutaan kyllä vain luomista. Kuuro voi tarkoittaa henkilöä, joka ei kuule, tai lyhyttä sadetta. Taaskin virallinen versio olisi sadekuuro, mutta puhekielessä voi sanoa vaan, että huomiseksi on luvattu kuuroja. Mutta kyllä sadekuuroakin voi käyttää. Toinen anatomiaan liittyvä homonyymi on kurkku, joka voi tarkoittaa sitä vihreää pitkulaista vihannesta, tai tätä sekä tätä ulkopuolista edessä olevaa osaa, takana se on niska, että sisällä olevaa osaa. Esimerkiksi mulla on kurkku kipeä. Sitten juuri on kasvin osa, joka on yleensä maan alla ja kerää vettä, mutta myös adverbi, joka tarkoittaa tällä hetkellä, ihan hetki sitten tai täsmälleen. Mun mielestä puhekielessä tämä korvataan yleensä sanalla just, joka ei siis tarkoita ihan samaa kuin englannin just. Suomeksi sitä ei voi käyttää sanojen vain tai melkein tilalla. Nämä kaikki sanat on ollut sanoja perusmuodossa, mutta koska Suomessa sanoja taivutetaan, homonyymejä on vielä sitäkin enemmän. Kuuluisia tällaisia lauseita on esimerkiksi voita ei mikään voita tai älä aja sataa kun sataa. Te ymmärrätte näiden tarkoituksen, kun katsotte näiden sanojen perusmuodon ja miten ne taivutetaan. Sitten on olemassa sanoja, jotka kirjoitetaan samalla tavalla, mutta äännetään eri tavalla. Mä oon aina valittanut siitä, että Ranskassa on niin paljon tällaisia homofonisia sanoja, mutta yllättävää kyllä myös Suomessa on paljon tällaisia, vaikka ei välttämättä perusmuotoisia sanoja, mutta nimenomaan sanojen taivutuksen ja liitepartikkelien takia. Yksi esimerkki on sana syöpä, joka siis perusmuodossaan tarkoittaa kasvainta, mutta se voi olla myös verbin syödä yksikön käskymuoto plus liitepartikkeli, joka osoittaa kehotusta. Mä oon tehnyt aiemmin videon, jossa mä selitän tarkemmin sen tarkoituksen. Ja siinä tapauksessa se lausutaankin syöppä. Esimerkiksi syöppä ruokas loppuun. Lausutaan 2, mutta kirjoitetaan 1 p:llä. Suomen kielessä on paljon muitakin homonyymejä, mutta tässä oli vain muutama yleinen esimerkki, jotka toivottavasti auttaa teitä välttämään väärinkäsityksiä. Ei muuta tällä kertaa, nähdään ensi videossa.